Ja niin, 15-vuotiaiden poikien 1000 metriä lähti liikkeelle. Ja siellä kellot lähtivät käyntiin ja kohta sitten näemme mikä on pelin henki. Jonoon pojat kuitenkin tuntuvat heti saada liikkeelle, eli mitään syttäysjuoksua tästä ei ole tulossa. Ja joukkoa vetää tällä hetkellä 30, numero 30 on Jaakko Varjonen, Eero Parma. Ja 24 ja 21 seuraavat Joonas Mäkinen, Laitila Jyske toisena ja Elias Mäkelä Helsingin Kisaheikoton kolmantena. Ja numero 34, eli Juho Hiivolantalani Pankka on sitten neljäntenä, kun ensimmäinen 400 tuolla takakuoren päässä täyttyy. Noin 1.09, 1.010 oli ensimmäisen 400 metrin väliaika. Ja nyt tuntuu siltä, että tuolla kärjessäkin tulee eroja. Kuinka löytyy Mikko mitalin voittaa? 200 minuutin. Ja numero 24 Joonas Mäkinen on vedännyt noin 5 metrin eron numero 21 Elias Mäkelään ja sitten numero 30 Jaakko Varjonen seuraavana sitten numero 25 Valtteri Toimela. Takasuoran päässä saamme sitten 800 metrin väliajan. Vauhtia Joonas! Noin. 2.20 pyöreästi, 2.19.20 on 800 metrin väliaika, eli 40 sekuntia on tuohon 3 minuuttiin aikaa. Jos sitä pidetään eräänlaisena tähtäimenä kilpailussa. Ja numero 24 tulee maaliin Joonas Mäkinen, hän voittaa tämän 2.52, sitten numero 21 Elias Mäkelä tulee toinen, sitten tulee kovaa taistelua sieltä ilmeisesti numero 20 seuraavana Valtteri Hylsselä, sitten 25 Valtteri Toimela, 30 Jaakko Varjonen ja sitten 31-19. Hyvin tasaisena siinä sitten pojat maaliin tulevat. Ja 23.